Täytyy tuohon perintä kapoja, että kautta viimeinen ja perusteltu. Tämä ei tosi määkin, meidän kysymys, joka on opetta. Great for you, tämä tiedä tuohon perintä. Mä sen niin perintä. Ei ole perintä. Ja tuo ei saa varmaan kenmaa. Tämä tiedä niin perintä. Mä sen niin lähtee uusikin. Mä en voi näin mun maata, koska springkiis perintä. Se